Moi, mä oon Niko, mä oon Santtu. Ja mä oon Hevonen. Tervetuloa uuden videon pariin. Ja arvatkaas mitä on tänään luvassa. Hirvee masukipu, eli tänään syödään ruokaa. Viimeksi syötiin pizzaa, tällä kertaa syödään purilaista. Tässä nyt tehdään Suomen isoin hampurilainen. Ja meillä on myös kokki mukana. Joo, ei tää onnistuisi ilman. Ilman naista, jos nainen ei ole keittiössä, niin ei tuu ruokaa. Ei tuu hampurilaista. Sitten lähdetään ostosten esittelyvideoon, eli hakemaan ruokaa. Sitten mennään. Tervetuloa ensimmäisen kaupan pariin. Oletko kattila vai pannu? Tässä olisi lettupannu. Perusämpäri. Joo. Sanko. Kyllä. Sankoin kaupoin ruokaa. Rekkaverit, ämpäri vaan lisääntyy tavaraa. Ostoslistalla on kurkkua. Kuuluuko suolakurkut hampurilaisiin? Kommentoikaa. No niin, nyt on tärkein kohde eli ruokakauppa. Pokemonilta ei saanut lihaa. Ei saanut. Niin nyt mennään ostamaan ruokea. Tarvitaan kärrit, nyt on niin paljon ostoslista. Joo, kyllä. No hei, ostoslista. Mitä kuuluu ostoslistaan? Ostoslista. Kokki. Haloo, kuku. Niko ja Santtu, tää me tehdään hampurilainen. Meillä on ruoka-ainesosia, meillä on lihaa, vegaani pekonia, vehnäjauhoja, 3,5 kiloa jauhelihaa, kilo juustoa, 2 kiloa jauhoja, litra maitoa, kananmunaa, tämmöstä majoneesia, vähän sibulssia, tomaattia. Tervetuloa Nikon ja Santun kokkinurkauksen pariin. No niin, sit lähdetään tekemään maailman hampurilaista. Joo, ainakin Niko ja Santu ei ainakaan ikinä tehnyt näin isoa hampurilaista. Siis joku kommentoi meidän video, että tehkää semmonen video, missä kokkaatte ihan normaalia kotiruokaa, niin mehän nyt tehtiin se. Niin se täytyy murentaa tonne. Ja sitten, onko teillä joku vispilä? Kyllä meillä on vähän vispiläkauppaa. Vispilää. Vispiläkauppaa. Mä konaan nyt ruoan laittamiseen. Ei, tää ei oo miestä. Mennäänkö sittenkin vaan ravintolaan syömään? Niin, mä oon nähnyt semmosen YouTube-videon, missä Mr. Tuoma näyttää kuinka oikeesti pilkotaan sipuli. Ei, en muista sitä mitään. Näytä. No niin. Se on ihan persettä. No niin, äiti, miten mun pitää tehdä tuota toista juttua? Sä laitat käden sinne. No käden. Tää on hirveä sekasorto, nyt tarvitaan joku looginen järjestys. Tuleeko sinne lisää hiivaa? Hei, nyt joukkue palaveri tuonne nurkkaan heti. Nytten tässähän nyt kävi niin, että... Tästä ei tuu mitään. Ei tuu mitään, no, jos vaan tuolla niinku sotkemme yksinään, eikä mitenkään minkäänlaista tiimiyrittämistä niin. Ole meidän tässä. Meidän pitää opiskella, kuinka tälleen toimitaan tiiminä. Onko jollakin ideoita, miten saadaan toi nopeasti valmiiksi? Siis silleen, että tehtäis yksi asia kerrallaan. No niin, hyvä, sit tehdään, huu! Se oli hyvä tiimipalaveri. Santeri. No niin. Käsi tänne. Hei, mulla on hyvä. Hei, nyt tää on ihan kiisseliä. Ei mulla kai itkettää. Mä menen tunteen siitä sivussa. Ei se tuomu tolleen tehdä. Ei hiiaa nyt. Mutta se, että kannattaako alkaa kyseenalaistaa naisia keittiössä. Okei, okay, hyvä pointti. Katso. Oppa ihan hiljaa vaan. Tuo oli ihan hyvä pointti. Semmoinen yleiskone olisi hyvä, eikä tekisi ton vatkaamisen sun puolesta. Yes. Mutta me ei ikinä vaan tehdä mitään. Se voisi olla semmoinen roskakorin pitäjä. Sinänsä ole hyvä tehdä. Videotrash. Mulla on herkistynyt fiilis, niin mä haluan nyt tehdä itkun. Mä menen tähän näin. Santun silmiin, roikki. Itkuhaaste. 24H itkemättä haaste. No niin, se oli konfirme. Santerilla ei ole tunteita, kun en itkenyt. Sibulssit sinne! Nainen jää leikkimään vegaaniruuilla, niin miehet menee nytten lihan pariin. Sitten viimeinen paketti. Sitten on 3,5 kiloa siinä jauhelihaa. Ja sibulssiahan oli siis legit 800 grammaa tossa. Se on nyt jo yli 4 kiloa. Sitten käsi sinne. Sinun vuoro. Älä sano yöksi, sano naam, kun se on lihaa. Niin on lihaa. Nyt tehdään tämmönen, miksi sekoitetaan siis noin... Miksi tahdo olla muuta? Sinne mausteita vähän mennä. Noin kaikki semmosii suolalipuja. Niin on. Terve vaan sinnekin kameran, me vieläkin tehdään ruokaa. Sitten on vielä jauhelihan mausta, mitä siellä? Se vielä. Suola, paprika, musta pipuria. Kiddings me. Tyhjätään koko meidän maustehylly tähän. No niin, hyvä. Hyvä. Kyllä, ei noin. Hyvä. Kommentoikaa, mitä hullua meidän pitäis seuraavaksi kokata. Maailman isoin pizza. Kommentoikaa. Ei, tää tulee yli tästä pöntöstä kohta, mä näen sen jo. Nyt tuloa Kiia. Jos joku ei muista, kuka Kiia on, niin roll the clip tässä näin. Haluutsä olla mun tyttöystävä? Älä tule paha kakku, tule hyvä kakku! Hei, apua! Mitä teitte? Apua! Me tarvitaan teknistä osaamista. No niin! Se on hyvä. Laitan jauhoa käsiin. Ei. Lisää tänne.
Autan nyt hädässä. Se ei haittaa, vaikka se olisi tämmönen leveys on tärkeä. Ohuous. Ohuous. Herra jästä. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Toihan räjähtelyä tuolla. Hei, tässä on vaan puolikas. Kattokaa meidän kiven lohkaret. Joo, not sulle ei kivi orra. Kuku, onko siellä ketään? Hyvältähän se näyttää, niin kun ei näytä kyllä. Vielä epäonnistumista. Entä pizzan pohjalta? Miettikää, kun siihen läsähtää 4 kiloa vielä jauhelihaa, niin avat kyllä ne on. Vähän pikuni. Perus Santu aamupalat. Seuraava ailisosa. 3 tomaattia. Mä onko tarpeeksi? Mä säällisemään verran verrattuna niinku kaikkeen muuhun. No niin, nyt on pekoni valmis. No niin, sitten on toinen pulla tultu uunista jo. Nyt alkaa etenet tää homma. Sinne menee jo lihapullat uuniin. Hei. Hyvä tekemistä. Täällä on hirveen härdellinen nyt päällä. Niin. Sitten alkaa majoneesin kassaus. No niin, tarvitaan lusikka. No niin, koko. Seuraava aihe. Suolakurkut sekaan. Ei kaikki, ei tule kahteen eri kerran. Ihan legit geissi alkaa olemaan. Sitten tulee vähän näitä meidän lisää rehuja tänne, vähän sibulirenkaita. No niin, tosissaan nyt meidän noi pihvelsit on tuolla uunissa, niin nyt seuraava ohjelmanumero on odottaa. Yksi aikaa. Hei! Piristuksen pujut sen tähän, siinä on kyllä. Pois uunista, näyttikö sentti? No niin, nyt sinne se pusauta. Ei tarvii kolmannen lasta. Älä. Jes, se onnistuu. Hyvä niin! No niin. Avo. Halleluja! Nyt majoneesia. Oh fuck! Kohta ruoka-aika! Nyt käyn sitä. Oh fuck! Tomat ja oi että. Ai että. Ja eihän tässä vielä kaikki. Tähän tulee vielä yksi kasa pihviä. Ei tää näyttää ihan täydelliseltä. Niin näyttää. Usko mä tämän? Ikinä ei missään onnistu näin hyvin. Tää on kyllä elämäni kohokohta tällä hetkellä. Mitä alta? Holy shit! Jumala! No niin, viimeistely. Kattokaa sen täydellinen se on. No kattokaa nyt, kattokaa, se, siinä on normaali hampurilainen. Joo, tossa siinä on se, mistä lähettiin. Joo, tossa on. Tyryns. Viimeinen vaihe ennen syömistä on punnitseminen. 106. Paljonko painaa? No tämä painaa! Niin mä painan 75. 75 painaa ilman purilaita. Ja katsokaa nyt kun on purilainen niin tulee kyytiin. 90. 15 kiloa! Hei, tää meni vähän 5 kiloa. Katso, tämän piti olla 5 kiloa hampurilla, mutta kävi pari muuttuja näköjään. Niin, rakkaat katsojat, siellä tein pikaisen laskelman. Tässä meidän ateriassa on yli 20 000 kaloria. No niin, kattokaa ensi purasu, ei saa kyllä. Oi vitsi, mikä tuntusta. Kattokaa tää veitsi. Tällä, kattokaa. Chillisi, bro. Täydellinen. Kattokaa nyt sitä. Kattokaa miten täydellisesti kaikki raaka-aineet on täydellisesti paistunut pihvi. Kyllä. Nyt ensi purasu. Ai ettien että. Tervetuloa mukbang-videoon. Kaikki from scratch. Tässä vaiheessa videoita muistakaa kommentoida mitä herkkua meidän pitäisi tehdä seuraavaksi, niin me toteutetaan ne, mitä eniten ehdotatte. Aika hyvää. Aika hyvää kyllä. Tämä pihvi on ihan yllättävän hyvin onnistunut. Siis ei ole yhtään liikaa mausta. Ei ole, sopivasti. Ja tämä majoneesin määrä, tämä ei ole kuivaa, kun laitettiin sitä kunnolla. Tämä olisi voinut olla tosi kuivaa. Tähän lilluu ihan tästä. Oho, tämä olisi aika kohtia. Joo. No niin, huuhuuh, mitkä evää. Paras kokkinurkkaus ikinä. Smash that subscribe button. Meillä on kohta 30 000 tilaajaa, niin nyt viimein paukottakaa sitä nappulaa niin kovaa kuin pystytte, niin me saadaan sitä. Kyllä. Hankempi keissi. Aikamoinen ähky. Nyt on massut täynnä taas jälleen kerran. Kattokaa paljon purinaista jäi. Nyt on päivän kommenttia. No okay. Tuli taas aika hyviä kommentteja. Salminakki kommentoi. Lyhyesti. Miestä ohjataan PlayStation ohjaimella. Hyvin liittyvää tähän todellakin. Ja sitten kova meno kommentoi. Holtitonta hepulointia ja raivokasta heittäytymistä. Ootte kyllä mahtavia. Kiitos kommentoimisesti kaikille. Ja kiitos kaikille uusille tilaajille ja kiitos kaikille vanhoille tilaajille. On ollut ihan sikakiva, että olette katsonut meidän videoita. Ja siinä se nappula on taas alhaalla, niin tuhotkaa se. Kiitos, että olitte katsomassa tätä videota ja me nähdään taas. Moi moi! Hei.